Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Farming Simulator 22 pariin ja tänne. Käpälämäkeen. Sehän tämän kartan nimi olikin. Tämä päivitys, mikä tähän nyt on tullut, niin on laittanut tämän pelin lakaamaan aika huolella. Ja katsotaan mitä tuleman pitää. Mä en edes uskalla vaihtaa tonne auton sisäkulmaan. No, kyllä se nyt vähän lakaa, mutta otetaan tätä kautta nyt. Näyttää paremmalta. Eihän mulla muuten täällä pelisuodattimia. Otetaan se pois. Otetaan parantaisiko se yhtään. Se väli saattaa näyttää päivitystä jälkeen toi pelisuodattimet vähän laittaa lakaamaan nämä pelit. Mutta meillä olisi tänään vähän olivien myyntiä. Oliks meillä siellä oliiveja yhtään tullut? Olihan meillä siellä 93 000. Sitten meillä olisi oliiviöljyn myyntiä. Olikos niitten sitten toi hinta mikä? 1252 parhaimmillaan kesäkuussa. Okei. Ja sitten oliiviöljy. No niillä on aika 5099. No niin. Eli me voidaan ihan hyvillä mielin sitten kerätä vähän rahaa. Sitten meillä olisi tulossa toi puintihomma. Pitäisi jonkunlainen puimuri vissiin saada meille. Sehän me nyt liisataan varmaankin. Ai että kun ärsyttää tää pätkiminen. Ajetaan tää kärry tonne. Perälle. Oliiviöljy on tullut vähän lisää tohon. Noin. Peruutellaan vähän tuohon nätimmin. Toi kärry niin ei ole ihan tiellä. Metkut pois ja noin. Sitten käydään hakee traileria, otetaan oliivit kyytti ja öljyt myös. Mä oon tosi pahoillani tästä pätkimisestä. Sille nyt vaan ei vaan mahda mitään. Mahdunko mä tosta välistä? Nyt alkaa löytyä näitä asetuksia tuohon nauhoittamiseenkin. Mä tosiaan vaihdoin silloin ETS:ssä. Noin. Nvidia NVenkin pois. Ja otin ihan tolle. Ai niin, nää pitää nostaa pois. No. Mitäs ihmettä? Mun superstrengthi kohde painaa liikaa. Alkaa. Vähän ole mielenkiintoista. Fight mode päällä pois. Noin. Ongelma. Ongelmaksi muodostuu vissiinkin nyt. Sitten superstrength. Et oo tosissas.
kohde painaa liikaa. No eihän se nyt voi painaa liikaa superstrekkiä. Apua. Tallennetaan. Lopeta. Kyllä. Tässä on nyt ollut niin paljon ongelmaa. Tässä joutuu ottaa niin melkein 5 minuuttia, että toi käynnistyy edes koko peli. Kuten huomaat. Ei oo ihan nytte kaikki kondiksessa tässä pelissä. No, odotellaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Päästäisikö me jossain vaiheessa päävalikkoon? Tonneks mä tallensin se peli? Nyt on parikymmentä sekuntia odoteltu. No, mä tuun kohta takaisin. Katsotaan, josko se lähtisi toimii kohta. No niin, täällä taas. Joo, mä en nyt tiedä. Mä saan nyt täältä laitettua tämän superstrikin päälle. Mutta, niin, no en tiedä. Joku siinä nyt jo kusee. Mutta, me pystytään tekemään kuitenkin näin tämä. Noin. Katsotaan, saadaanko me tää käännettyä. On vähän möykkynen tie, mutta kyllä se siitä kääntyy. Sitten haetaan ihan ensimmäisenä ne oliiviöljyt kyytiin. En tiedä miksi tuo superstrength ei nyt toimi. Mut sen voin sanoa, että ei ainakaan hirveästi mitään puuhommia tehdä. Itse asiassa pitäisiköhän meidän odottaa sen hinnan parantumista vähän ja no, samalla tietysti saatais vähän lisää noita oliiviöljyäkin. Painaako nääkin liikaa? No painaa tietenkin. Tähän olisi ihan liian helppoa. Että kaikki menisi niinku Strömsössä. Noin, nyt sen saatiin ne kyytiin. Meillä on 12 000 litraa oliiviöljyä nyt kyydissä. Otetaan nuppia vähän kauemmas ja hypätään tuonne kämpille nukkumaan. Tai otetaan ainakin hinnat. Ottaa noin. Oliivi nousussa. Mitäs täällä sitten oli oliiviöljy? No, se voisi olla sitten ihan hyvä hinta. Oliiveillakin 1252. Mount Emmoshop 1259. Otetaan toi shoppi. Okei.
On tullut yksi 1000 litraa lisää. Noin. Sitten meidän pitäis vielä toi. Olivit ottaa kyytiin. Saa nähdä mitä käy. Paljon me oliiviöljytehtaassa on vielä oliiveja. No niitä löytyy. Tosiaan joo, katsotaan minkä verran me saadaan näistä virkkaa ja oho, älä nyt viitti. Noin. Sitten katsotaan saataisko me oliivit. Spawn items. 47 pallettia. Vielä jäi. No ei se mitään, 73 000 litraa oliveja. Lakaa ihan huolella. Mähän siis testasin toi Lumberjack modin pois päältä otto. Et auttaisiko mitään. Tai niin, voisi ehkä muuten merkata sen paikan. Siellä on toivon pilari. Nyt muuten et todellakaan saa kaatua, koska sit me ollaan oikeesti aletaan olla kusessa. Koska meillä ei oikeesti ole tota superstrengthia, millä nostaa se pysty. Joten nyt pesi kieli keskelle. Suuta vaajelet. Jaha. Tippuu. FPS:t. 37 FPS, aivan upeeta. Sitten niin hienoa, mä rakastan tätä niin yli kaiken. Aha. Missäs meidän... Tuolla oli se shop. Ei tästä kyllä ainakaan mitään niinku... katsottavaa videoa voi tulla. Aha, vaihdoin vahingossa. Tää se vasta on 25 FPS. No niin. Siinä oli vähän rahaa. Okei, eli nyt meillä olisi 306 tonnia. Hyökätään täältä. Kun SnowRunnerissa ikäänsä, niin... Tuu vähän toi... turha hämärääni. Niin... kanoille ei ole tilaa tähän munia. Hypätään saman. Ei me pystytä muuten niitäkään. Hypätään tähän, missä se meidän traktori on. Ei. Tossa. Astu työkoneeseen. Kohtaa meidän pitää kananmunatkin myydä, mutta... Miten niin... Kuinka paljon ne oikein tekisit munia? Herranen aika. Ai ei oo muka tilannut niin vitsi just.
11 000 litraa. Ja ei, ja pysty kohde painaa liikaa. Niinpä. Siis tosi ärsyttävää. Mitäs me oltiinko suunniteltu tohon? Noin, 12 600 litraa. Tää on ihan hyvä täällä olla. Noin. 306 tonnia. Paljonkohan me saadaan niistä lopuista? Ei siinä ole jotain 30 000 litraa. Ei sitäkään. 20 000 litraa. No niin. Nousee. Koskas muuten noin meidän toi pelto olisi. Se kasvaa se on. Ensi kuussa sitten vissiin valmis. Mitäs muuten kanat? On ruokaa, hyvä. Noin, ja sitten autoloodi päälle ja otetaan autosta. Vähän oliveja kyytti. Jääks meille tehtaaseen mitään? Ei. Katsotaas, onks mitään tarjouksessa. No vähän turha iso. Eipä täällä oikeastaan mitään. Ei vaan. Puimureita tämä pitää katsoa. Eiköhän me kuitenkin. Tossa olisi toi New Hollandi. $55,000. Paljon sen liisaushinta olisi? Kallista touhua. Se oli 55 000. Toi 50 000. $75,000. No, katsotaan. Viedään nää nyt kaupalle myytäväksi. €29,000 tai €30,000 näistä me tullaan saamaan kyllä. Tää kyllä vähän pilaa tätä tunnelmaa, kun ei superstrength-tiimillä nostelunut puita. Olisi voinut vähän kaataa puita. Sitten kun kananmunista saa, mikähän on niitä suurin hinta? 2448. No, ihan ok hinnoissa jo. Mutta kerätään. Rahnaa vielä. Näköjään tuo oliiviöljy oli ihan ok business. Pitäis vaan saada nopeammin se tuotanto siitä. Nopeammin tuotantoon. En yhtään tiedä, että onko tämä paras hinta tällä hetkellä, mutta eipä se nyt niin paljon voi heittää. Noin. 38 000.
Mitähän me sitten keksittäisiin? Hypätään tänne. Mä sitä mietin sitä. Workshoppia tänne, sitähän se oli. Toi on vähän turha iso ja kallis. Muistikohan small garage. Tää on ihan ok. Workshop and storage. Jos me tämmönen laitettais, tää on ihan törkeen iso. Toisaalta kyllä sen valo jos siirtäs, niin mitäpä testaa näkkiin. Laitetaan se tohossa, oli vaan 10 000 myydään takaa pois se. Saadaan katsoa tää alue, mihin meidän pitää. Ei se nyt niin hirveen isoa, mutta kyllä tästä aika paljon puuta pitää karsia. Tiedätkö mitä? Onneksi meillä on vehkeet, millä se tehdään. Oi oi, pian me saadaan kanoille vähän sapuskaa. Me pystyttäis ostaa tämäkin jo itsellemme takaisin. Mutta ei se nyt vielä. Me ollaan 3 tuntia sitä käytetty. 3 tuntia ollaan kaadettu puita. Joo, nyt laitetaan se meidän pieni workshoppi sinne kääntöpaikalle. Voi tulla vähän haasteita sen kanssa, mutta katsotaan. Vähän hitaastihan tää tuntuu kulkevan, mutta no. Eihän tää nyt mikään Ferrarika on. Säädän leikkauskorkeutta. Kymmenen metrisiä puita. Luulis riittävä. Tosiaan joo, se vähän harmittaa kyllä nyt, että se ei se superstrengthi toimi. Katsotaan mitä tässä tulee. No niin. Yritetään saada kaikki tänne kääntöpaikalle kuitenkin. No. Hyvin nappasit kyytiinsä. Ai kun nätit puut tuli. Remove stumps. Jatka.
niin sinne vaan. Aika hyvä. Hyvän pituisia. Katsotaan, saatasko me toi jotenkin. No, sama kai, että se on. Ehkä me ensi jaksossa saadaan sitten superstrength toimii. Jos ei saada, niin sitten ei saada. Sitten se on vaan voi voi. Täytyy harjoitella sitten vaan. Jotenkin muuten. Tämä kymppi tätäkin on aika sopivan kokoinen mitta näille puille. Miksiköhän täällä on joku oksa jäänyt? Noin. Hyvä. Vielä olisi muutama hassu puu otettavaksi. Mä otan ton yhden koivunkin tuolta. Aivan varmasti sitten jää siitä kiinni, ettei saada sitä istutettua tänne. Ei oo enää kauan. 12 päivää, niin tulee se Platinum Expansion tähän, niin päästään sitten lisää puuhommia hoitamaan. Noin, oho, otinpas mä korkealta se. Tosta. Sitten katsotaan. No, toimii näköjään toi. Joo, toi on ihan hyvä. Vähän lämpöä siihen kuvaan. Noin. Nappashan se sen siitä. Kyllä tää nyt vähän helpompi on, kun ne on täällä eikä tuo metsän puolella kaikki, niin kerätä sitten.
noin. Ei tätä riskejä. Siitä poikki. Sinne niin, hyvä. Noin. Se, että millä me sitten jossain vaiheessa saadaan nää kyytiin, niin saattaa myös tarkoittaa sitä, että me joudutaan hankkiin vähän painoa meidän traktoriin taakkeen ja puukouraa. Mutta toisaalta se olisi ihan hyvää treeniä. Koska jos mä nyt oikein muistan. Olisikohan tänne tullut jo. Olisiko tää Volvo? Ei se vielä sopisi. Joo, ei täällä kun tää. Tippeli, mutta olisiko se metsätyökoneiden puolella? Ei oo. Paljon metsätyökoneita kyllä. Pyöräkuoramaista voisi ottaa sitten jonkun tällaisen. Sitten siihen puukoura. 175 tonnia. No, eiköhän sieltä joku löydy meille. Mut sitten kun tosiaan se Platinum Expansion tulee, niin siinä on sitten Volvoa. Volvon koneita. Katsotaan, mitä se sitten tuo tullessaan pois ja taas noi kannot tosta. Meillä pitäisi vissiin hankkia ehkä jonkunlainen bensapumppukin tänne mennään. Mä en todellakaan jaksaisi tätä lähteä kuskaamaan aina tonne kaupalle asti tankattavaksi. Noin. Ei ole enää paljon puuta kaadettavaksi. Ja alkanut vissiin ihan hyvin pysymään noi FPS-tkin tuolla ylhäällä. Noin. Tosiaan varmaan joudutaan toi yksi valotolppa tosta purkamaan. Sehän nyt ei haittaa. Toi koivu on otettava tosta muuten, se ottaa siihen kiinni. Ja sitten toi yksi puu vielä tosta. Oho. No ne meni tolleen sitten. Pääsee Komatsu käyttöön. Noin. Noin, ja sitten katsotaan tosta rakentaminen, puretaan toi, joo, sitten
Then workshop and minkä toisen kanssa on muka päällekkäin? Päällekkäin toisen kohteen kanssa. Moi hitsi. Laitetaan se tasaiseksi toi maasto tosta. Noin. Rakennukset, työkalut ja etsitään uudestaan. Tämmönenkin olisi, mutta se on liian kallis. Osukseen, mutta nyt et on... Ei osu. Hyvä. Noin. Siellä on storagea ja workshopia. Ja... Sitten nää pitäisi saada jollain pois. Apua. Mitähän me saatais? Mikähän se olisi, oliko se joku modi, että... Toi on puun istutuskone. No tästä että se toimii, jos toi workshopin modi. Noin. Korjaa 889. Tadää. Noin. Sehän tuli ihan siistin näköinen. Täytyy myöntää kyllä. Tykkään. Ei. Vaan otetaan rakentaminen. Aina meillä on muuten punajaksia. Työkalut. Herbicide. Liquid. Vintage. Fuel pump. Ja nyt saatais tämmönenkin, mutta tarvitseeks tää? Tarviiko tämä sitten? Vähän saattaa joutua muokkaamaan maastoa, katsotaan. Kyllä, se ottaa sen siitä. Ja rahaa menee. No hyvä. En mä täyttänyt kokonaan täyteen, mä vaan testasin. No. Tää kun nyt tässä on sattuu olemaan, niin... Peruutellaan tää... Tänne sisätiloihin. Ainakin sitten pakkaselt suojassa. Missähän meidän fortti on? Täällä. Otetaan näin sen. Nyt pyrti sitten toi. Nyt otetaan vähän niinku YOLO. Wii. Mä nyt käyn hakemassa se painoja. Puukoureja. Niin edelleen. Työnnetään vähän niitä puita siitä pois eestä. Noin, ja
Ei nyt tarvi ihan noin paljon valoa. Ai meillä, niin meillä oli tää. Tää vielä täällä. Sitten. Etukuormaimet. Tosta. Tommonen. Joo, osta. Ja yhdistelmät. Puukoora. Onks mitään muuta? Puuhommi. Ei oo. Noi. Niihin meni 12 tonnia rahaa. Me ei tarvitsis pesasta tää portti. Eihän tässä nyt olla mitään letkuja, ei. Näillä kourilla ihan hirveesti kyllä. Mitään isompaa ainakaan. Nostella. Paino. Eihän mulla ole valmiiksi jo. Ei oo. Otetaan vaikka tommonen. 1500 kiloa. Kylläpä peruuttelee hitaasti. No ei se mitään. Sitten voidaan mennä. Tosiaan jo ajellaan tää tonne ylös ja... Saatiinhan me nyt tässä jotain aikaiseksi tänään. Meillä on uusi varasto. Saatiin vähän kaadettua puita. Uusi workshoppi, bensapumppu. Tästä alkaa muodostua kohta ihan varmi. Tää pomppii tää menemään kuin mikäkin aropuku. Ei se haittaa antaa pomppi. Ai niin se. Huonekalu tehdä, sitähän mä meinasin toho. Paljon se nyt oli. Se oli aika kallis kuitenkin. Tuotantotehtaat. Uusepä verstas. No ei se kyllä loppupeleissä niin kallis ookaan. Näin. Nyt me tarvitsee vaan saada sinne ne puut. Mites toi nyt? Noin. Kokeillaas vaikka nää kanssa. Saataiskohan mennä näin?
Ei sitten. Jos te vaan pysytte kyydissä, niin kyllä mä teet otan sinne. Parikymmentä metriä puuta sinne. Tää onkin vähän tää kuljetus sinne haasteellisempaa. Noin. Tää 10 metrin puu ei ollut ehkä ihan se kaikista paras vaihtoehto. Tätä puuta ei saa kaataa. Hyvinhän se sai kaataa. Mitähän veikkaa, että paljonkohan tästä tulisi puuta? Oho. On vähän töissyä. Hyväksyt sä. Siitä tulee 460 litraa. Ja paljos, oho. Tuolla ja... Neljästä tulee viis, joo. Eli me ei tarvitse aika monta... Monta puuta sinne jäädä. Pysyisköhän ne tossa? Otatko sä ne siitä? Hyvä. On vähän töyssynyt, täytyy vähän pehmentää vissiin. Maisemointia. Pehmennäjä. Miten se nyt noin lipsähtää? Nyt se pitäisi olla vähän helpompi. Mut hei, tosi paljon kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan, niin yritetään ensi jaksossa saada noin 16 kyytiä. Toivottavasti saataisiin superstrength toimii. Mut muistakaa pistää kanavaa tilaukseen. Peukkuu perään ja... Niin edelleen. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Katsotaan, mitä me keksitään SnowRunnerissa. Mutta käpälämmekin hiljenee nyt ja toivotan oikein mukavaa päivää, että kaikille. Se on moro!